4 senttiä renkaa reunistaa. Niin. Ota prosenttia. Onko kaikkea ne maalit? Se on kyllä ihan hyvä rata. Joo joo, ihan on. Ihan on, siis ei ole, ei ole pisteitä on tullut kaikki. Ihan semmoset pieni. Poralle siinä on hyvä, että on niinku aikaa. Siinä on vähän puhasta. Joku hitti. Joo, just. Helppo rahti. Pitää sanoa, että me ollaan tullut liian helppoa rahti. Ajansäästö peliliikettä. Joo, helpporat. 3.5 minuuttia on vielä jäljellä, ettei mitään sinä jää vielä mitään. Nolla. Ja kakkonen läpi. Kymppi on tommolla. Joo. Kolmonen ei oo ihan kohdallaan, mutta enää ei korjaa. Sen mulla jälkeen. Osu kolmoselle kymppi. Niin sai tämän vuoden säännöissä osua. Ei ole vielä mitään pisteitä. Eikö se niin ollut, että kuskiin sai tämän vuoden säännöissä osua? Tomi! Tomi! Auto ei saa osua. Eli auto ei saa osua kuskiin. Mollaan saa osua. Tuleeko se tuonne? Se on. Vitoselle pistä sen. Kyllä. Näin. Ja bonus on suoritettu. Joo. Miinus 5 siitä. Kutonen läpi. Toinen miinus vitonen. 41.